Pidätä. Noin, voittaa. Parempi. Noin. Okei, niin vähän lähenee. Nyt voit päästää jo. Sä näet, että mulla on iso laukka, niin olen sitä kiinni. Ja montako? Joo. On iso laukka tuolta, sitä 5 askelta ajatella. Et siis 4 sä pääset ihan helposti, kun annat sen tulla vähän. Ei puomin yli vaan, puomin yli. Suoraan. Kulmana. Saja tippuu. Yhden sarjalle tosiaan vähän ennen. Mä hyvä tiedä. Siellä niitä suotta riitä. Ai jaa! Okei. Joo. Mut siis kädenpäin. Joo, silleen, hän on vielä käsipäin. Meidän mielestä ei juuri mitään tekemistä. Ei olekaan niin, että se on. No, nyt mä katsoin, että nyt olikin kun Tarjolle sä voit päästä taas vähän enemmän. Lanse. Joo. Mä huomasin, että kun en ole katsottu sitä ohjelmaa sinne esikanssalle siitä, niin huomasin Hannun kanssa, että joo, sehän on kyllä. Mä en edes tiedä, miksi se teki. Mitä te katsoisit? Jotain se nyt näki tuolla noin. Mut okei, se tuli nyt taas liian kovaa. Mä en tiedä, miten voi. No pitää tulla niinku. Se mitä sä oot tullut tähän mennessä. Sitä on. Ei ihan jarruttaa, mutta ihan noin kovaa. Vähän niin, että vähän päästä, mut ei niin, että se lähtee noin kovaa. Surullisia tällaista. Sitä on kuitenkin kulttuurimaista. Ei. Mä en tiedä, rupeeko täällä olla vähän hämärää. Nyt näkyy olevan. Mä en tiedä, katsotaan Mä seuraan hänen keskellä. ystäviä. Katsos näitä. Ruukin. Joo. Koska mä haluan niinku seurata sitä, että mitä siellä tapahtuu. Joo. Nyt se. Periaatteessa joo. Rauhallisesti viimeisen askeleen päästä. Niin. Ei ne se sopii. Ja odottaa. Ei. Niin kuin nämä nosti niin selkeästi ihan täällä, nämä on tehnyt toisaalta siinä hyvää työtä. Mutta se, että kelle on hyväksi tai kaikki seisoo. Ei kelle. Ei paikallisista yrittäjiltä on se rankkaa niin kaikille sellaisille.